talvisota kun alkoi. Sehän oli kyllä suuri järkytys ainakin näille vanhemmille ihmisille. Eihän sitä meikäläinen, kun oli kossin iässä, niin se oli vaan tommonen enemmän seikkailua ja tapahtumia. Niin liikekannallepano tapahtui silloin Suomessa. Sehän oli lokakuuta. Kirkkoissa siinä ulkona seisoskeli ja me sillä oli kiikarilla kahteli taivaalle. Niin se oli kuullut semmoista, että siellä jysähteli. Se oli toinen sotapäivä. Että siellähän jysähteli ja se minäkin menin siihen puheille ja mun siskokin oli yksi nuorempi sisko. Niin äläpäs toki, kohta lentokoneita 7. Se kävi naapurin Wärtsilään pommittamassa, silloin aamu tuimiin. Ne pyyhkäs siitä meidän päälliltä menemään omalle puolelleen tietenkin. Se oli se ensimmäinen semmoinen nähtävyys sojasta. 7 konetta. Ja me kyllä sitä, se kirkkoherran niin kellari, kun oli siellä sen talon nurkalla, niin sanotaan, että lähdetään kellariin ja täyttäpäätä juostiin kellariin. Semmoinen pelko tuli päälle. Että pommi suojaan. Joo. Mutta ne ei kumminkaan pommittanut sinua. Ei ne suolailla. Ei suolailla, eikä ampuneet. Joo. Minkälaisia muistikuvia on siitä, kun kotua lähettiin, sitten kun tuli se evakuoimiskäsky? Että aamulla 7, ja se oli 13, kun tehtiin aselepo, niin 14 päivä aamulla piti lähteä, heti seuraavana päivänä. Ja karja navetasta ulos ja mennä tänne kirkonkylään, siellä tuli täältä vähän niin kuin joka puolelta sitä karjaa. Ja sitten lähdettiin tänne pohjoispäätä kohti. Se tarkoitti sitä, että sinne Niemeen, kun se meni sinne Niemeen. Ja pikkuhiljaa sitä mentiin eteenpäin. Minä olin hevosmiehenä ja mulla oli mitä oli, eväsreppuja. Ja sitten näitä lypsyastioita piti olla. Ja mä hoitelin tämän homman ja Aina karja kulki eillä ja mä tulin perässä hevosen kanssa. Sitten oli semmoinen episodi, kun mentiin jotain, siinä oli 5-6 kilometriä sitä Niemeen mentiin ja tuli tämä Pälkijärvelle menevä Kintsin sillaksi sanovat sitä, se silta. Ja siinä oli semmoinen kapeikko, niin kuin tuossa kartalla. Se oli Kintsin salmi. Ja siihen justiin tehty sitä sotaa silmällä pitäen se uusi lankkusilta. No kun karjaa ajettiin siihen sillan lähelle ja sitten siitä pitäisi saada karjakulukkien sillalle, niin ne ei tahtonut mennä millään. Ne pelkäs sitä, kun sehän puusillalla komajaa. Sitä ne pelkäsi. Ne perrutteli monasti, ne jotka sinne yritti. Mutta sitten lopen sillä lailla piiritettiin se homma, että saivat houkuteltua ensimmäisiä, niin kyllä ne sitten lähti perään. Tietään semmoinen lankku siltä ja se oli heti monta sataa metriä pitkä se silta. Joo. Entäs sieltä Pälkijärvellä, mihinkä sitten? No Pälkijärvellä mentiin sitten aivan iltaan meni meillä silloin, että pimiäkin tuli ja siellä oli kunnalliskoti, sinne oli tarkoitettu meillä siis ensimmäinen etappi yöpyä. Joo. Ja siellä me yövyttiin sitten ja siellä piti olla jatkuva päivystys, ettei karja häviä kokonaan. Ja siinä sitä kukaan nukkui ja kukaan saa unen ja kukaan ei sitten. Semmoinen oli tämä homma. No entä sitten, kun sieltä Pälkijärveltä lähettiin, niin millä tavalla ja mihinkä sieltä sitten mentiin? No se oli siitähän jatkettiin Tohmajärvelle, suunta oli Tohmajärvelle.
Sehän oli semmoinen heti 10 kilometrin välimatka.